Tämä haastattelu liittyy Neslingin säätiön rahoittamaan projektiin saamelaisten perinnetiedon sisällyttäminen ympäristöpäätöksentekoon. Tätä projektia vetää Arktinen keskus, Lapin yliopisto. Ja minulla on ilo haastatella tänään ympäristöministeriön neuvottelevaa virkamiestä Marina von Wessenbergia. Marina on ollut todella aktiivinen luonnon monimuotoisuussopimuksen eli biodiversiteettisopimuksen neuvotteluissa ihan sieltä Riosta asti, että voisi sanoa, että monimuotoisuussopimuksen äiti tässä mielessä. Ja Marina on myöskin aktiivisesti vastuussa sitten ylipäätään EU:n biodiversiteettikysymyksistä ja politiikasta. Ja on ollut aktiivisesti IUCN, tämän kansainvälisen luonnonsuojeluliiton järjestön hallituksessa ja viimeiset 4 vuotta ja myöskin varapresidenttinä järjestössä. Että sillä tavalla tämä yhteistyö on myös erittäin lähellä sinun sydäntä. Ja ylipäätään kansainvälinen luonnonsuojeluyhteistyö. Ihan ensimmäisenä, jos kuvailisit tai kertoisit vähän ylipäätään, mistä biodiversiteettisopimuksessa on kysymys, niin kuin erityisesti miten se liittyy alkuperäiskansoihin ja saamelaisiin? No niin, tämä alkuperäiskansakysymys on ollut niin kuin siitä Riosta lähtien osana tätä luonnon monimuotoisuussopimusta, ja luonnon monimuotoisuussopimushan koskee sekä suojelua, kestävää käyttöä että geenivarojen hyödyntämistä. Ja alkuperäiskansakysymys on sisällytetty sopimuksen artikla 8 J:hin, ja siltä osin niin on hyvin merkittävä osa alkuperäiskansojen oikeuksia ja myös velvollisuuksia. Ja tämä sopimus on tärkeä totta kai tältä osin alkuperäiskansoille. Ja tämä työ on sitten tietenkin kehittynyt sieltä vuodesta 1992, kun sopimus allekirjoitettiin ja se astui voimaan Suomessa 1994. Niin siitä lähtien niin tietenkin Suomessa tätä työtä on tehty vähän eri tavalla, mutta tämä viimeiset ehkä sanotaanko 10 vuotta, niin meillä on ollut tietty järjestelmä tai prosessi päällä, mistä mä voin kertoa vielä myöhemmin. Mutta sopimus siis on maailman kattava, siihen kuuluu 149 maata. Se on maailman laajin ympäristö- tai luonnonsuojelusopimus tietenkin, ja tämmöinen yleissopimus, mitä tarkoittaa sitä, että sen alaisuudessa nykyään on myös 2 pöytäkirjaa, bioturvapöytäkirja ja geenivarapöytäkirja. No entäs sitten tämä alkuperäiskansojen osallistumiskysymys biodiversiteettisopimuksen osapuolikokouksissa, ja jos kerrot vähän tästä kansainvälisen alkuperäiskansojen tai tästä 8 J-artiklan työryhmästä ja siinä alkuperäiskansojen osallistumisesta. No nyt ensinnäkin niin alkuperäiskansojen osallistuminen, niin se tuetaan 2 tavalla. Ensinnäkin se, että ne pystyy, alkuperäiskansan edustajat pystyy osallistumaan näihin avoimen työryhmän kokouksiin, joka pidetään aina kerran 2 vuodessa. On tämmöinen avoimen työryhmä, artikla 8 J, joka on kansainvälinen. Ja siellä sitten neuvotteluihin pyritään aina osallistamaan alkuperäiskansoja. Suomen ympäristöministeriö tai Suomen kautta on aina tuettu, UM on puoltanut sitä, niin on aina annettu niin kuin määrärahoja, jotta suomalaiset alkuperäiskansat, siis saamelaiset, pystyy osallistumaan, mutta myös kansainvälisesti on aina pyritty tukemaan alkuperäiskansojen osallistuminen. Niin se on yksi, ja sen suunnittelu sitten, että kun osallistutaan tähän alkuperäiskansa avoimeen työryhmään, niin tämä työhän tehdään sitten kansallisella tasolla. Ja Suomessa meillä on ollut tämän niin sanotun biodiversiteettiseurantaryhmän, joka on kattava seurantaryhmä, jossa saamelaiset on myös osallistuu siihen, mutta on myös oma alatyöryhmä. Meillä on ollut noin 4-5 alatyöryhmää biodiversiteettiseurantaryhmän alaisuudessa, joka työstää aina tiettyjä asioita. Ja alkuperäiskansatyöryhmä on ollut olemassa noin 10 vuotta jo. Ja saamelaiskäräjät on aina ollut, tai puheenjohtaja on ollut sen puheenjohtaja. Ja tämä työ on siinä mielessä merkittävä, että saamelaiset pystyy itse tietenkin johtamaan tätä työtä, ja sitten se on ollut yli ministeriöiden kattava. Eli on eri ministeriön edustajat on osallistunut tähän kansalliseen työryhmään. Ja saamelaiskäräjät ilmeisesti osallistuu sitten tähän kansainväliseen artikla 8 J-työryhmään. Sekä siihen, että tietenkin YK:ssa tapahtuvaan työhön. Joo, kyllä.
No sitten millä tavoin näkisit, että millä tavalla ylipäätään perinnetiedosta on tullut osa biodiversiteettisopimuksia ja sen täytäntöönpanoa tai mikä on sen merkitys? No sehän on ihan keskeinen. Ensinnäkin nämä just kun viittasin tähän, että se sisältyy siihen artikla 8J:hin, niin sehän on osa sitä, mitä meidän pitää panna täytäntöön. Ja sitten se, että tämä työtapa on ollut se, että esimerkiksi eettinen ohjeistus on työstetty alkuperäiskansojen niin kuin kautta. On AKVEKON ohjeistukset, josta kollega Ilkka Heikkinen kertoo vähän myöhemmin vielä. On useampia tämmöisiä niin kuin, ohjeistuksia, suuntaviivoja, jotka on työstetty kansainvälisesti. Ja nämähän on äärimmäisen tärkeitä, jotta se omistajuus myös alkuperäiskansojen osalta on mukana. Nämä kokoukset kansainvälisestihän on aivan siinä mielessä vallottavia, koska alkuperäiskansathan on hyvin värikkäitä. Ne pukeutuu omiin kansallispukuihin ja osallistuu puhuu omia kieliä siellä. Ja voisin myös niin kuin kuvailla sen, että näihin kansainvälisiin kokouksiin, niin myös niin kuin pohjoismaisten saamelaiset on ollut hyvin aktiivisesti mukana, ja niin kuin suomalaisten saamelaiset myös. No, mitä mahdollisuuksia näet sitten perinnetiedon paremmin huomioon ottamiselle ympäristöpäätöksenteossa? Mitä niin kuin päätöksentekijöiden pitäisi ymmärtää saamelaisesta kulttuurista ja perinnetiedosta, ja miten sitä voitaisiin viedä niin kuin sitä käytännön tasolla vielä eteenpäin? No siis mun mielestä siis keskeinen hän on tämä ennakkosuostumuskysymys, eli prior informed consent, joka on neuvoteltu jo ja jota me ollaan hyväksytty ja joka on käytännön asia. Eli sehän on ihan tämmöinen perustavaa laatua. Eli jos tehdään päätöksiä tai on lainsäädäntö, niin kuin saamelaislaki myös edellyttää, meillä on se, että on niin sanottu käydään saamelaisten kanssa ennakkoon näitä päätöksiä tai suuntaviivoja tai ohjeistuksia läpi. Niin kyllähän se on se. Toisaalta niin pitää tietää, että monessa maissa kansainvälisesti tilannehän on paljon huonompi kuin Suomessa. Ei ole niin sanottua saamelaislakia. Eli alkuperäiskansalla ei ole mitään oikeuksia, koska sitä ei ole huomioitu kansallisessa lainsäädännössä. Eli siinä mielessä suomalaisen, tai mekin voidaan olla niin kuin näyttää mallia muille maille, niin kuin on tapahtunut muun muassa AKVEKON ohjeistuksen ja sen toimeenpanossa. Mutta kyllä tässä niin kuin työsarkaa on, ei Pohjoismaissa siis sinällään, mutta myös meillä, mutta mä näkisin, että kansainvälisesti vielä paljon enemmän. Kyllä. Ihan kielellisesti, kulttuurisesti, myös ajattelutapa. Ja sitten se, että miten niin kuin luonnon suhde ja suhde luontoon ylipäänsä on. No miten sitten näet, kun YK:n alkuperäiskansojen oikeuksia koskeva julistus, kun hyväksyttiin 2007, niin miten se on alkanut heijastaa sitten luonnon monimuotoisuussopimuksessa ja ehkä alkuperäiskansojen asemassa tai tässä tämmöisessä keskustelussa ja diskurssissa, miten se näkyy siellä? Alkuperäiskansajulistus on ihan tosi tärkeä tältä osin, että se on kyllä luonut vielä enemmän niin kuin voimaa meidänkin suuntaan. Ja on ollut hyvä asia sinänsä, koska sitä pystytään siihen viittaamaan. Että jos meillä joskus junnaa, niin pystyy aina sitten viittaamaan tähän YK:n alkuperäisjulistukseen ja sen suuntaviivoon, jotka on kyllä ollut tosi tärkeitä. Että siinä mielessä tämä on mun mielestä tärkeä asia, että se on hyväksytty ja että se myös että YK:ssa käydään aktiivisesti tähän liittyviä neuvotteluja. Onko se nyt vuosittain tai joka tämmöinen vuosi ainakin? Biodiversiteettisopimukseen liittyvä Nagoyan geenivaroja koskeva pöytäkirja tuli hiljattain voimaan nyt Suomessa. Niin miten sitten saamelaisten kotiseutualueella, nyt ensinnäkin voit ehkä vähän valaista, että miten tämä liittyy keskeisesti alkuperäiskansojen oikeuksiin, tämä kyseinen pöytäkirja, ja miten sitten jos näitä geenivaroja löytyy saamelaisten kotiseutualueella, vaikka onkin kasvillisuuteen liittyen, niin mitä tulee nyt ottaa huomioon tämän pöytäkirjan valossa? Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen ja kiinnostava ja uutinen. Me työstettiin tätä tosi pitkään täällä ministeriössä, tätä lakiesitystä. Ja jos löytyy tämä geenivarapöytäkirja, niin se edellyttää siis ensinnäkin, että geenivarojen saatavuutta ja sitten hyötyjen jakoa, tasapuolista jakoa.
Ja jos kansainvälinen toimija tulee Suomeen, niin hän pitää pyytää lupa. Eli tämä lupaprosessi edellyttää sitä, että jos tämä kasvi on saamelaiskotialueella, niin saamelaisia pitää kuulla. Ja niiden puolto pitää saada ensin, ennen kuin valtio antaa oikeuden. Poimia, hakea, tehdä kauppaa tai muuta. Ja sitten, jos tästä tulee taloudellinen hyöty, niin siitä voidaan sitten erikseen neuvotella. Hyöty voi olla tieteellinen, se voi olla tietoon perustuva tai se voi olla rahallinen. Mutta tämä on siinä mielessä aika poikkeuksellinen ja Suomi on ollut siinä mielessä edelläkävijä tämän kuulemisen osalta tai se, että saamelaiset kuullaan tästä, eli että me kirjattiin sen lakiin. Ja onko saamelaiskäräjät varmaan ollut aktiivisesti joo, myöskin tekemässä? Joo, ja se on saamelaiskäräjät, jotka on se instanssi, jota tullaan kuulemaan. Eli se on siinä mielessä hyvä, että tämä on niin kuin rajattu ja tämä on niin kuin tiedossa, että mikä instanssi se on Suomessa, ja se on juuri saamelaiskäräjät. Lämmin kiitos tästä haastattelusta. Kiitos itsellesi. Joo. Kiitos. Onnea.